Ilmasto-uutiset. Voi spesiaali. Mä valitan, että nää alkubiisit on niin kiva. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Ylen ilmastoaiheesta vaalikeskustelua. Oikein hyvää iltaa. Edellä kuultiin nuorten voimakas viesti päättäjille. He kaipaavat tekoja. Eikä ihme, ilmastonmuutos on tällä vuosisadalla todennäköisesti ihmiskunnan suurin kohtalon kysymys. Tänä iltana tässä suorassa lähetyksessä kysymme, mitä poliitikot ovat valmiita tekemään ja päättämään seuraavan 4 vuoden aikana. Ja täällä studiossa on paikalla aiheeseen perehtyneitä ehdokkaita 9 puolueesta. Tunnistatteko sitä muuta näitä ihmisiä? Joo, joitain. En yhtään. En. Koulutus, terveydenhuolto, sivistys, yhteisöllisyys, sosiaaliset suhteet, ei niistä tarvitse luopua, eivät ne aiheuta paljon päästöjä. Ja perustarpeet, ne kyllä voidaan kaikille tyydyttää myös ilmastokestävässä tulevaisuudessa, jos me vaan pidetään huolta siitä, että pidetään kiinni tasa-arvosta eikä päästetä eriarvoisuutta kasvamaan. Miten tasa-arvo liittyy ilmastonmuutokseen? No. Mä tavallaan ymmärrän sen pointin, mutta mä en osaa selittää, koska niin varmaan se on tuossa äsken kertomus. Niin, tai sille, jos jotkut haluaa vaikka tehdä jonkun paremman energiaa, uuden, niin kuin, miten ne haluaa tuottaa energiaa, tai niin sitten jolla ei ole varmaan varaa niin kuin, ostaa tällainen sitä niitä tuotteita, en tiedä. Mm. Ja ne olisi jotenkin kaikille mahdollisia. Koska esimerkiksi kasvisruokajutut tai jotkut vegaanijutut, nehän maksaa paljon enemmän kuin niin, no se. Tavallaan sille, että varmaan tarvittaa ennen varmaan. Niin, ja onhan tässä tämäkin esim. Että jos sulla on tavallaan enemmän varaa, niin todennäköisesti sä haluat esimerkiksi matkustella enemmän, tai voit matkustella enemmän. Niin, mutta sitten jos on varaa, niin voi ostaa sähköauto. Sinisille ilmastonmuutos on ennen kaikkea turvallisuuskysymys. Kaikki ääriilmiöt ja yhteiskunnan epävakaus voi tulevaisuudessa lisääntyä huomattavasti, ja siksi me olemme myös mukana tässä 8 puolueen sopimuksessa. Joo, mutta tämä on mun mielestä vähän niin kuin vaarallinen, kun aina mennään tämän 1,5 asteen sitoumuksen, että 8 eduskuntapuoletta on allekirjoittanut, koska sehän niin kuin kuulostaa vähän, että rasti ruutuu, että me ollaan niin kuin tehty tämä, että nyt ei niin kuin enää tarvitse tehdä, mutta se ei kuitenkaan vähentänyt yhtään hiilidioksidia ilmassa. Niinhän se vielä niin kuin että sitten puhutaan sitoumuksena, mutta sehän ei ole vielä mikään sitoumus, jos ei olla sovittu, että miten se tehdään. Näin ei olekaan, joo. Näin on. Joo. Kyllä mäkin voin niinku sitoutua tässä siihen, että mä vähennän popcornin syöntiä, mutta niinku, sitten te voitte katsoa, kun mä ahmin noin tuosta koko illan mittaan. Tulee meidän köyhyyttä lisäämään, eriarvoisuutta lisäämään, mahdollisesti vie teollisuudelta kilpailukyvyn ja nostaa poskettomasti sekä asuntojen kulkemisen että ruoan hintaa. Tähän on vähän vaikea kommentoida, kun ei, niin niinku, siis, ei maksa siis vuokraa tai ei joudu niinku päivittäin miettiä. Pitäisikö varmaan alkaa miettiä, mitä kohta muuttaa, mutta siis taas toisaalta kyllä mä ehkä maksaisin mieluummin vähän enemmän, jos olisi jotenkin parempaa tulevaisuutta meille. Niin. Teen sen itseäni huolestuttaa hieman se, kun vanhoja taloja niin kuin yleensä maaseudulla lähdetään lisää eristämään, koska sillä helposti menee kyllä ojasta allikkoon, että pitää kyllä niin kuin saadaan sisäilma-asiat tähän keskusteluun mukaan ja sitten kaikki koko pakka hajoo. Se on vähän vahingollista se, että menee aika nippeleihin tämä keskustelu, niin kun ajatellaan haasteen suuruutta, että mitä pitäisi tehdä. Mä ajattelin just sanoa itse asiassa vähän aikaa sitten, että mä en ole ihan kaikkia pystynyt seuraamaankaan, mitä nyt on puhunut, mutta siis aika puhutaan teknisillä tasoilla ollaan yllättävän. Joo. En mä ymmärrä mitään. Sen sai sanoa ääneen. Joo, mä voin kyllä aika hyvin samaistua. Vähän menee niin kuin ohi. Ja tämä on ongelma politiikoilla, että puhutaan sellaista politiikkaslangia. Ei puhuta sellaista kansankieltä, mitä nuoret, ihan tavalliset ihmiset oikeasti ymmärtää. Siis jos se onkin sellaista, mitä sä periaatteessa ymmärrät, niin se on tosi ympäripyörä. Että silleen, no meidän pitää muuttaa tämä, mutta käydään vielä enemmän toisten ne linjojen kimppuun, jotta saadaan niitä poliittisia eroja. Alle, vähän yli viikko vaan. En mä tiedä. Mikä tämä toinen ruutu on? Verkkosivuja. Siellä on uutisartikkeli, jos toi kaljumies on kyllä ihan innoissa. Se on ihan messistä. Den sekä johtava tutkija. Tämä on symptis. Ilmalämpöpumput ja energiaratkaisut, niille annettaisiin alempi arvonlisäverokanta, jolloin me pystyttäisiin kiihdyttämään tätä. Tämä on iso,
iso kysymys ja nimenomaan kotitalouksien rooli tässä on iso. Toinen. Sitten on sukaspaloauto. Mikä se nyt vähän vie uskottavuutta? Kolmekymppisellä miehellä on sukat, missä on paloauto, ja nyt hän kertoo, mitä minun pitää elää. Niin monestihan nämä esimerkiksi maalämpöpumppuihin investoiminen on pidemmällä aikavälillä kannattavaa, eli ne maksavat itse itsensä takaisin. Ja sen takia meidän pitää totta kai katsoa myös talouden näkökulmasta, minkälainen tuki on järkevää. Mutta sitten kun mietitään tätä lämmitystä, niin iso haastehan tulee kaupungeissa esimerkiksi tämän kaukolämmön osalta. Mitähän meillä on kaikkea? Apua. Eikö se, mikä se perus on? Eikö se ole sähköllä? Minä tiedän. Jaa. Mä en tiedä, meillä on joku ihan perus sellainen. Ei meillä mitään erikoista ole, mutta en mä tiedä. Meillä se tulee, mutta eikö sitten. Jotain putkia siellä menee. Harri Jaskari, pitääkö suomalaisten varautua myös energialaskun kasvuun? Väitän, että ei pidä, koska miten niin, nämä uudistukset sitten tehdään? Koska todellakin suomalaiset voi entistä enemmän olla osallistuja energiamarkkinoille. Kyllä se niin kuin ilmastonmuutoksen mitikointi tai vastaan taisteleminen ja muuta, niin kyllä se maksaa. Lasku erääntyy. Ja. Lasku erääntyy jossain vaiheessa. Mutta sitä ei täällä mun mielestä sillä lailla usein niin kuin sanota sillä lailla jääneen. Ja sitä ei sanota, että mitä pitempään toimenpiteitä lykätään, sitä kalliimmaksi se tulee. Niin. Sehän oli jotain Sternin raportti 2006. Joo. Nimenomaan. Että koko ajan korko kasvaa ja nyt se jää lapsille ja lapsenlapsille. Ja jossain vaiheessa ei mikään raha riitä. Että tavallaan se keskustelu on aina semmoista kuitenkin sellainen lähtökohdalta aika semmoista niin kuin positiivista. Joo, no, moni haluaa lähteä keskusteluun vähän siitä näkökulmasta, että ainakaan ei saa niin kuin masentaa ketään eikä saa kellekään tulla paha mieli. Se on aika iso, se on hankala rajoittaa ilmastonmuutoskeskustelua sellaiseksi, että paha mieli ei saa tulla kenellekään edes tilapäisesti. Miksi keskusta pitää edelleen turpeesta kiinni? Sitä ei tarvitse lailla kieltää, vaan tämä päästökauppa tulee toimimaan siten, että turveteollisuuskin on sitä mieltä, että 2030-luvulla turpeen käyttö tulee loppumaan, nimenomaan turpeen energiakäyttö. Oliko se hyvä vai huono juttu se turve? No sen polttaminen on ainakin kyllä huono, koska se päästöthän on aika huono. Turpeesta pitää luopua viimeistään 2030-luvun alussa. Se oh my god, 2030, me ollaan niin kuin 28 tai 29. Hyvä. Meidän pitäisi elää silloin niin kuin normaalia elämää. Meillä on niin kuin varmaan ehkä joku perhe ja me ollaan just päästy yliopistosta ja meidän pitäisi niin kuin tehdä töitä. Mutta sitten jos silloin niin kuin joku ilmastokatastrofi. Ala. Ja tämä lähetys menee tehokkaasti eteenpäin seuraavaan teemaan, joka on ruoka. Tosi tehokasta. Niin, noin 15% kotitalouksien hiilijalanjäljestä tai kulutuksen päästöstä tulee ruoasta ja luontojärjestö WWF julkaisi viime viikolla ruokasuositukset, että mitä voipi suuhunsa panna, jos mielii ilmastoa miettiä. Globaalisti liha- ja lypsykarjan niin kuin aiheuttamat päästöt on isommat kuin Euroopan aiheuttamat päästöt. Et mä luulen, että joskus 50 vuoden päästä niin kuin ne sukupolvet katsoo menneisyyteen ja ihmettelee, että nämä piti eläimiä pienissä häkissä ja vielä söine ja aiheutti kauheasti päästöjä. Joo. Kannatatteko te sitä, että niin kuin koulussa pitäisi olla enemmän kasvisruokapäiviä? Mä kannatan sitä siinä vaiheessa, kun koulun kasvisruoka on ravitsevampaa. Joo. Joo, siis siinä vaiheessa olen sitä mieltä, että kyllä. Jos se saadaan tehtyä niin kuin oikeasti hyväksi tai sille, että se on niin kuin muun koulun ruoan tasolla, niin joo. Mutta se ei ole sillä tasolla. Mutta nyt jatkamme autoiluun, koska te kaikki kerroitte tässä ennen kuin tämä tilaisuus alkoi, että autothan sieltä nousivat esille. Moni asiantuntija sanoi, että yksi yksinkertainen tapa vähentää näitä päästöjä olisi korottaa polttoaineveroa. Viimeksi tätä esitti tällä viikolla liikenne- ja viestintäministeriön johto. Ei, se on jo ihan tarpeeksi korkea. Miten mieltä sä oot, pitäisikö se nostaa se vero? Mä en tiedä paljon se on nyt, mutta yksityisautoilua kyllä pitäisi vähentää, joten varsinkin just jossain PK-seudulla ja isoissa kaupungeissa, missä on niin helppo liikkua ilmankin. Niin Käytättekö te niinku, enemmän julkisia vai menettekö te jonkin julkisilla? Kyllä mä autolla nytkin tulin vähän julkisella pääasiassa. Ja ne, ketkä oikeasti asuu jossain, niinku, jossain niinku peräpaikassa. Joo, siis onhan siellä sit pakko olla se auto. Niin, sehän on tuollaan pakko olla. Mun mielestä tai ne menee jotenkin tosi harvoin. Tai mut olishan se vähän tylsää, kun eihän meistä varmaan kukaan käy vielä omatoimisesti kaupassa, mutta sitten niitä kauppakasseja aina bussiin raahata. No,
Käympä. Ei me voida aina todeta, että kyllä ilmastonmuutos pitää pysäyttää, mutta tämä ei käy, tämä ei käy, tämä ei käy, tämä ei käy. Meidän pitää luoda polku siihen, että me päästään fossiilista polttoaineista kokonaan eroon. Siis menee viimeisetkin rahat, kun se dieselin hinta nousee. Tämä auto on selvästi hyvin tärkeä. Silloin 2030 se on oikeasti varmaan se 2 euroa. No niin se vaan 1,5 tuntia hujahti. Rivakasti kiitos tästä eläväisestä keskustelusta teille. Loppuks tää? Oho. Mut siis mua nyt ainakin niin loppujen lopuksi ärsyttää se, että nämä tyypit ei saanut mitään yhteistä niin ratkaisua. Alaa. Mitä hyötyy tästä? Niin, toki tämä nyt kertoo äänestäjille niin paljon ihmisistä, mutta tavallaan niin tämä oli ainakin mun mielestä ihan ajan tuhlaus. Mä ootin, että tästä tulee joku hyvä ratkaisu seuraavalla hallituskaudella, mutta täällä vaan niinku ne vaan tappeli siellä. No niin. Niin ne tai niinku ei nyt siis tapellut, mutta niinku siis nyt ne menee musta tuntuu, että siellä ei kukaan päässyt yhteisymmärrykseen. Kun äsken ne riittää. Kaverukset, jee. Ja hyvää yötä. Oikein hyvää yötä. Kyllä mun niin optimismi tässä on sitä, että en mä olisi, niin mä varmaan tässä on hokenut, mutta en mä olisi muutama vuosi sitten uskonut siihen, että mitään tällaista vaalitenttiä ylipäänsä tehdään, tai että sinne saadaan puolueista ihmisiä puhumaan. Kyllä. Niin kuin, tuolla tasolla. Paljon tapahtunut. Nyt ne hokee sitä, että tutkijat on erimielisiä metsien käytöstä, mutta pari vuotta sitten niillä vielä tutkijat oli erimielisiä ihan koko ilmiön olemassaolosta. Niin oli, kyllä. Todennäköisesti tulet täysin sekoamaan. Mitä järkeä tuossa on?